Miltä ensilumen hypyt tuntuvat? No vähän ollut tuntuman hakemista kyllä, mutta ei siinä mitään suurempia ongelmia. Entä sitten polvivaivat sun muut? Tässä mainitsit, että pikkusen on vielä ollut polvivaivannut valmistautumista. No se ei silleen suuremmin vaiva ollenkaan, mutta tietenkin on pienenä esteenä, että ei tämmöisiä kovia fysiikkareineja ei pysty tekemään. Miten se näkyy tällä hetkellä hypyssä sitten? No ainut missä se saattaa näkyä on ehkä toi, että fyysisesti ei ole niin kovassa tikissä kuin pitäisi olla tai olisi mahdollista. Mutta mitään huoleen ei ole aihetta? No ei sinällään, että kyllä tässä on pohjalla sen verran montaa vuotta, että pitäisi pystyä pyristelemään. Miten nyt alkava kausi, niin mihin asetat se tähtäimen? No ihan tuohon kokonaiskappiin nyt tässä talvella, että heikko talvi oli viime talvena, niin nyt pitäisi kyllä olla sitten tasaisesti käden mukana koko talvi. Arttu Lappi, missä vaiheessa tällä hetkellä mennään? Muutamia hyppyjä takana. Joo, kyllä päästiin tuossa perjantaina ja eilen hyppäämään ensimmäiset lumihypyt ja aika helposti tapahtui siirtyminen kesäkaudesta talvikauteen, että ei paljon jännittänyt tuo uusi lumi ja ihan helposti pääsi sinuiksi sitten Mäenkin kanssa. Mikä tällä hetkellä on se tärkeä asia, mihin pitäisi kiinnittää huomiota hypyssä? No kyllä minun pitäisi saada niin kuin herkkyys irti lihaksistosta nyt, että pikkasen on vielä semmoista niin kuin harjoitusten jättämää jäykkyyttä ja semmoista, että vaikuttaa pikkasen ajoituksiin ja muuten niin kuin herkkyyteen tuolla mäessä. Että sen kun saan kuntoon tuossa, niin sitten alkaa nasahtelemaan hyppyrin nokalle kovaan päälle ja kyllä ne lentääkin sitten. Itsellä on vähän erilainen tilanne viime vuoteen nähden, että viime vuonna olin alkukaudesta tosi hyvässä kunnossa ja nyt on aikataulut pikkasen myöhässä alukesän pikkasien vaikeuksien takia, kun oli terveyden kanssa ongelmia ja nyt ollaan sitten pikkasen aikataulusta jäljessä, mutta ei sillä tavalla jäljessä, etteikö pystyisi olemaan hyvä kausi tässä edessä, että mieluummin sitten keskellä kautta hyvä, parhaassa kunnossa, huippukunnossa. Terveystilanne on tällä hetkellä hyvä. Joo, kyllä nilkan kanssa on nyt menty hyvään suuntaan ja se ei ole vaivannut, on pystynyt tekemään kaikki harjoitukset ja ihan positiivisin mielin.